Moro moro. Joo, sori, tää valaistus se mikä on paras. Olen junassa nytten. Ollaan ajettu Kalmeville, ollaan ajettu täältä Vainikkalasta. No joku sanotaanko vaikka puolitoista tuntia. Vitsi, mä oon kello 00:24 Venäjän aikaa. Eli siellä Suomessa se on 11:30. Täällä on kaikki mennyt omiin sänkyyn, tai siis niinku omiin hytteihin, eikä se enää liikkuu. Menikö Tuomas siihen? Ja semmoista. Ei oikein tässä mitään ole tehty. Mä oon lukenut Top Gearia, räpännyt. Yrittänyt keksiä vaivalloisesti sanoja. Pelattu korttia. Noin kaksi urpo on seoinnut täällä ympäriinsä, mut minä ja Ville ollaan vaan istuttaa. Hieman, vois vaikka sanoa, että tylsää. Nää vessat on aika mukavia. Ai. Sarkasmia. Onko vähän vasemmiskin pojat? Tein äsken ESS:stä ja tästä juissista sekoitin niitä yhteen. Se oli oikeesti muuten sika hyvä. Se oli parempaa kuin pelkkä ESA. Onko maista? Oli, oli. Oi vitsi, mä haluan maistaa. No juo itteltäs tosta. Silleen, että siinä on pohjat ja sitten mä kaadan sulle. Onko sitä paljon vielä? Juissia. Niin. 27 yli. 12. Paljon muuten yksi ruokka, oliko se 40? Mitäköhän tässä nyt vielä? Se riippuu vähän siitä kurssista. 1 euro. On. Joo, Eikä mun, en mä teitä sit enempää häiritse. Mä kuvaan sitten huomioon aamulla, kun mä herään, niin kuvaan. Osaat sä lukea tästä? Lisä. Joo, tommoset maisemat. Nyt on vähän valaistusta, niin näkee. Koska tässä on jotain isoa valoja. Eli sitten kyllä paljon enää. Huomenna ois sinne koululle meno. Ja tällaista. Kurssi on 0,0275. Mut joo. Tavataan sitten huomenna, eli tässä videossa nyt. Kello on nyt 10 vaille 6. Mihin aikaa? Suomen aikaa. Suomen aikaa, eli 10 vaille 7 Venäjän aikaa. Ollaan siis nyt täällä Tšekis, missä me just herättiin. Niin kuin te näyttätte, eikö juttu? Laitatko sitä lukkoa? Joo, käsikin. Eikö mä vaan kysy? Siinä on ulos. Nyt se toimii. Onko? Ei oo, siellä on Pekka. Pekka, kootetaan. Okay. Mitä fiiliksi tää? Älä huija. Joo, semmosta. Siltikö se on pärisi? Nyt tää... Pärisi. Kamerakin saa tarkistaa akku. No en muuten varmasti tarkista kuule ihan itse. Joo. Me aletaan vähitellen. Tässä on pari tuntia aikaa. Ei kun tunti aikaa, että me ollaan siellä. Että tää juna pysähtyy. Joten... Kyllä tässä nyt varmaan vielä jotain pitäisi keksiä tekemistä. Kuvaan kohta sitten lisää. Moro. No nyt mä otan olee. Mitä sä teet? Moskovassa, oi. Kiitti kun heittäitte mua papereilla. Ole. Täällä on aika hienoa tämmösiä tiheesti asutettuja kerrostaloja. Jotka ovat täysiä kakkoja. Kyllä. Nyt kello on 8 Venäjän aikaa. 15 yli, jopa sinne päin. 15 yli 7 Suomessa. Tämmöstä täällä siis on. Näytä sille meidän, näytä sun ihanille katsojille. Kato Ville, tässä on militaarialue. Ei vaan. Niin, tässä on joku ase. Tää on armeijalla. Joku meistä pullot vai ei? Ei. Mitä? Tollasta. Joo, ei oo kaikki tavarat. Kuorakkien tavarat mukana.
Mä sain tän ohjelman täällä. Joo, on. Aina mulla se on. Semmosta. No eikä mä haluan katsoa vaan sitä ohjelmaa. Mä vaan katsoa, mitä mä saan kuvattua ja... Nyt kun mennään tänään... Eikö se mennä tänään Hard Rock Cafe? Ei, ei kun eipäs mennä kuin huomenna. Eihän kuin tänään. Eikö niin joo, tänään tiistai. Eli on, niin muuten onkin, katos. Mä en sälynny. Niin, mä lähetään katsomaan. Oli ihan maanantai. Maanantai. Kohta on perjantai, eikö torstai? Yes. Torstai. No niin joo, että mä pääsen niin. Junaan. Niin. Yli huomenna lähetään. Nikellä, mun pitää puhua teille tästä asiasta. Nikellä on ollut pitkään semmosia vaivoja, et niinku sokeri nousee jostakin päähän, silleen et alkaa pärisee ja tälleen. Kato, näytä sille meidän se sokeri. Olisiko teille jotain, niinku, et mitä vois tehdä ongelman välttämiseksi? Ja tässä on meidän niinku, esitellään tälleen. Pistäkää valot päälle tosta. Täällä ei oo mitään. Siinä on meidän roskis. Joo, se ei oo kyllä roskia tällä hetkellä. Siellä ei oo mitään. Ei oo mitään. Eikä tää olla... Sielläkään ei oo mitään. Ja sitten meidän ylpeys. Meidän ylpeä no, siis mahtiroskis. Ne ovat tyhjiä. Ne oli yhden illan. Siinä on kaksi niinku semmoista osaa. Kaksi riviä. Laita se kiinni nyt Tuomas. Mutta joo. Me otiin 18. Hei kattokas nyt. Nyt me aletaan ole peri. Tää jarruttaa jo. Niinkin haluatko kuvaa, kun mä pistän kengät? Kuvaa vaan sinne alas, puhuu jotain omaa. Onkin elämä. Ostin sen eilen. Hyvä. Paljon maksaa? Ihan liikaa. Cool. 27. Just kun mä saan tippistä. Nee. Sulla on muuten varmaan vitun lämmin, jos ottaa takia. Siellä on varmaan 100 astetta. Ja tosiaan, tohon tulee vielä jotain kuvia, mitä mä otin tossa. Aamulla kuusta, ihan punainen kuoli. Se oli aurinko. Niin, siis aurinko. Niin. En korjaa, mutta silti se oli aurinko. Se oli kuu. Ei vaan aurinko! Ei kuu, en oo varma. Ti duu meijäs. Ti duu rak. Älä nyt taas tommost huutele. Mitä? Tulee vielä turpaa. Kun venäläinen mafio tulee sun perässä. Niin. Ja kukahan on meidän venäläisen mafian pomo? No pääkeen. Duu dää. Siellä on hieno on building. Dyrä. Joo, en ole ennen käynyt siis Moskovassa, Venäjässä olen nelosella. Eli 4 vuotta sitten Pietarissa mentiin. Niin mä kuvaan varmaan tossa, kun astutaan Venäjälle vielä. Kiitos siitä. Joku tulee silleen, ai kiitos. Joo, moro. Nyt siis mennään ulos juuri junasta. Ensimmäinen askel Moskovaan. Se on Kassu ja tässä on interview-haastattelu venäläisestä hotellista. Mitä mieltä olit matkasta? Miksi? Hän on näköjään mykkä. Onko sinulla... Jos olet, ole hiljaa, jos tykkäät poista. Tai sit tulee mun videolle ihan paitelua. Mä sä haluat tällä niinku myöntä kaikille, että sä oot... Okei. Okay. Joo. Pitäisikö minun ottaa järkkäri mukaan Hard Rock Cafeen ja kouluun? No kai, minä sitten otan.